Vittu siitä edestä! Vittuun paska potti! Miksi sun vittu sentä junglesta kyllä konnuun päin juokata, kun konnussa on Samu? Mä teen sen tahallaan. Me vittu siitä eestä, kun vittu 10 minuuttia ollut info, että se on vittu... Siis haloo vitun apina, mitä vittua sä teet sun paska? Arturi vittu! Älä tuli melkein... Putkessa on Mitä? Jungle. Me on koko vitun erän valoissa! Mitä vittua? Mitä vitun valoja ja valoja? Mitä? Anteeksi nyt vaan meidän vittu! Junglebossi. Voitko sammuttaa jotain tai valottaa jotain? Lähti valo. Kasi tinkkasin vielä tuon taksan. Granaatti sinne! Minne? Väärys. Ei vaan minne granatti? No vittu minne, kun on sanottanut tinkkasin ja Älynyt, että siis ne akkaat sillä. Siis me on... Vitun idiootti! Mitä? Vittua! Please! Saatana! Auttakaa vitun lammaset! Emme oikeesti pysty. You fucking dumb cunt! Miksi vittu ajetun palloin?! Se heittää tän savun varmaan. Eikö se on B-tulo? Joo, se on B. Älä ammu ekkaa jos. Miksi sanot, että älä ammu? Niin ensimmäistä. Ja osset kädessä holuttaa tota vitun polttoa. Mitä? Ootahan nuo tullut. Olof. Pienäkkeemmin kumiuttus. Maini. Kujalla varo. Maini vika. Se vittu se on se kuuli. Kauas. Vittu kun me on muu. Jäi. Ei. Grippi, ota nyt saatana grippieli. Off. Poppi alhaalla tulee levi. Oloffi, sandwich. Opissa, oppi hiu. Ja sänkkäri. Sähkö jäi. Valta sun taakse. No seeta. No niin, nyt lähtee. Eikä puolustusko. Voipi hyvin. Tässä lottaa lähellä. Tässä. Alle 3, 2. Vittu me tapaa. Ei pitää ottaa timeout, pitää ottaa timeout, 10 sekkaa. Oho, väärä. Eikö tullut taktikali?